Mummille nyt terveisiä, mitä täällä näkyy. Miten matka on mennyt? Sanoo mummille terveisiä. Missä? Kato tähän kameraan sanot nyt. Onko se siellä? Ei ole vielä, mutta kun, sitten, kato, kun mennään kotiin, niin sitten näytellään mummille. Kerrot mummille terveisiä. Terveisiä. Mistä? Helsingistä. Teneriffa. Mites matka meni? Ihan hyvin. Minkälaista oli lentokonnessa? Ihan kohtuullista. Kerro. Niin, että olisiko teillä vielä sellaisia leipiä, joita ei ole, toiset on vielä itselleen merkanneet. Eikö se, kun se mummi meni sinne kemikaalikauppaan? Olisiko teillä sellaisia pillunkiikkuja minun tytölle, kun se ei itse voi käydä hakemassa? Niin mitä ne sitten oli? En tiedä. Helmitätille hakemassa. Niin. Se oli kyllä sellainen. Ja nauru niin ottomasti. Kyllä niin kuin Einon kanssa oli. Toinen istui toisella puolen pöytää ja toinen ja kertovat niitä vitsiä ja nauruvat, että veitsilmistä tuli. No oli se pappakin, hän oli aika vitsikäs. Oli. Sitten siinä oli aika paljon sellaista tilannehuumoria. Niin. Minä kun sain sen uuden puvun, semmoisen housupuvun, niin sanoin, mene nyt tuonne ulos kävelemään. Naapuritkin näkee, miten komia miniä hänellä on. Voi hyvänä näkö. Minun piti käydä aina töihin mennessä insuliinipiikki panemassa sinne. Niin papalle silloin. Silloin oli sellaisia, meillä oli sellaista priit tai joku semmoinen alkoholipitoinen, missä ne piti pitää. Niin. Helmi sai lähöt sinne etukulkemaan. Pappaa pisti. Helmi olisi tullut kahtomaan, tuleeko se ohi.